Moikka moi, mä oon siis Tuliknitsin Katarina. Ja mä mietin sellaista asiaa, kuulkaas ystävät hyvät, että jos tekis sellaisia knit and chat, eli siis istutaan alas ja jutellaan videoita. Ja tosiaan mä oon nähnyt englanninkielisessä Neule-somessa sellaisia jutusteluvideoita, jossa vaan neulotaan ja jutellaan kaikesta. Niin mä vois kokeilla sellaistakin asiaa. Ja mä tiedän, että olisi niinku paljon hauskempaa, jos Aino olisi tässä mukana, mutta Aino lähti jo nukkumaan. Kello tulee 9 ja mä täällä olohuoneen nurkassa vielä ajattelin muutamia silmukoita vähän neuloa. Tähän mulla on tässä nyt teossa hellupaita, Maria Kostamovaaran eli Nupunupun hellupaita. Hyvä, tää ei nyt kauhean hyvin varmaan tää näy, mutta tää on semmonen, että tässä käännetään tää nurjapuoli tähän niinku oikeaksi puoleksi sitten lopuksi. Ja musta se on jotenkin tosi kivan näköinen se tekstuuri, että kun se nurjapuoli tuleekin oikeaksi puoleksi. Niin mulla on tässä aika hyvä vaihe, kun mulla on hihat eroteltu ja nyt vaan saa tehdä helmaa kohti tätä. Ja mulla on tässä lankana Novitan merinopuuvillaa. Tää oli mun löytö Prismasta. Merinopuuvillalanka. Tämmöinen. Ja tää oli jotain 4 € kerä. Ja mä olin se, että okei, otetaan testiin, koska kiinnostaa merino ja kiinnostaa puuvilla. Niin ehdottomasti testaukseen. Mutta tässä on vaan se juttu, että pikkasen kerää kaikkea semmoista niinku vähän silleen kerää kaikkea tommosta niinku muita langan pätkiä ja langan nyyhtiä mukanansa, jos tää nyt tässä sylissä pyörii. Et katsotaan minkä verran sit toi kerää kaikkia jotain nyyhtiä mukanansa sit kun sen on kastellut. Niin let's see. Mutta tykkään tästä langasta kyllä, että mulle niin kun puuvillalanga, niin ne kyllä kiinnostaa. Et mä kyllä tykkään tehdä puuvillasta, että ei tunnu semmoiselta jotenkin, en mä tiedä, niin vaikealta. Tai kun jotkut sanoo, että ei pysty yhtään neuloa puuvillasta tai että se käy käsiin, niin ymmärrän kyllä, että joskus se on raskasta, mutta itse kyllä tykkään niin kuin myös puuvillan neulomisesta. Joo. Mulla ei ollut mitään varsinaista suunnitelmaa tähän videoon. Mä ajattelin vaan, että mä voisin kertoa kuulumisia ja vaan höpötellä kaikkea mahdollista. Me Ainon kanssa just puhuttiin tässä ennen kuin hän meni nukkumaan, että voitais kuvata piakkoin semmonen valmistuneiden neuletöiden jakso. Ja sitten mä olin silleen, että joo, ehdottomasti, että mullahan on tässä nyt villasukat valmistunut. Nämä on Dropsin Fiestasta tehdyt. Ja sitten tässä oli semmonen juttu, että mahdoinkohan mä tätä kertoa jo aikaisemmalla videolla. Että mä ostin Ainolle Dropsin Fiestaa myös semmosessa niinku hempeässä sävyssä. Ja hän sitten teki itselleen. Ja sitten kun meidän ystävät Anni, eli Ajatuksia Anni, ja Siiri, eli Siirin silmukat, oli meillä tässä muutaman viikonloppu sitten, niin Anni kertoi sellaisesta, että Villametsän tyypit oli tehnyt sitten jotenkin niin, että niillä oli samanlaiset paidat, mutta eri väriset, ja sitten niillä oli toistensa silmukat tässä, niin kuin toistensa väriä, niin heiltä saatiin vähän ajatusta, että sitten tässä mun sukassa on sillä Ainon värillä silmukoitu toi sydän. Ja sit niissä Ainon vaaleissa hempeissä on silmukoitu tällä melkein mustalla sitten sydämet noihin, niin joo, niin tosi kivat. Ja mä oon tosi iloinen, että mä sain sukat valmiiksi, että osaan tehdä sukat, ei hätiä. Mulla oli viime vuosi semmonen vuosi, että mä en tehnyt yhtään ainuttakaan sukkaa. Ja sitten se meni vähän sillä että no mä takkuilin fingerin vahvuisen merinosukkalangan kanssa, siis se on niin ohutta, ja kakkosen puikot, niin se on niin pientä, että se oli aika haastavaa, ja aloitin myös täältä kärjestä, niin se oli aika semmonen niinku
Se oli mulle uusi asia ja sit aika haastava asia, niin mä oon siis niissä sukissa, siis toisessa sukassa silleen, että pitäisi ruveta miettiä kantapäätä. Niin se on nyt vähän tauolla. Ja sit piirakkasukat, niin mä tuskailen sitä, että jotenkin se piirakka-pitsikuvio, joka on musta tosi ihana, niin se, että miten mä saan siitä sopivan kokoisen. Että mä olin sit tehnyt niin kun tuli nämä kavennukset, niin sit mä olin jättänyt sen vähän ehkä liian isoksi täältä vielä, että mun ei tarvitse sitä ehkä vähän sovitella ja ehkä purkaa. Mä en ole ihan varma, että mitä sukka minun kaveriksi, että mitä mä sille teen, mutta mä en nyt halua ottaa sitä ehkä ihan vielä esille, että mä haluan fiilistellä tätä, että sain sukkaparin valmiiksi. Ja tosiaan Aino silmukoi noihin meidän molempien sukkiin noin. Aino katteli niitä ja sitten hän oli tuonut semmosen jämälanka-nöttösen hänen sit niistä sukista, niin sit hän vaan sitä katsoi, että hei, huomasitko, että mä toin sulle tähän tällaisen? Mä joo, että mä tyys vaan perehtyä jossain kohtaa, että miten se silmukointi tehdään, ja mä en ole koskaan silmukoinut. Ja sitten Aino oli silleen, että okei. Ja sitten mä kysyin, että haluatko hän tehdä se, ja sitten hän oli silleen, että joo, voin tehdä, kyllä. Ja sitten mä olin, että no okei, anna mennä vaan, että jos innostut, niin sitten aina vaan istu tässä hetken ja sitten se oli tehnyt noin. Sitten mä voisin, että ihanaa, kiitos. Kiitos. Niin nyt ovat kokonaan valmiit. Ja mä hain ton sukkablogin, toi on sukkablokkerin blogin. Niin ostin sen Vintedistä ja me kuvattiin vähän minun ostosten esittelypätkää, niin mä voin laittaa sen ehkä tähän. Vinted-ostokseni. Tällainen. Ninalta. Ja hän oli kirjoittanut tähän, että kiitos kaupoista ja kiitos podcastista. Joten, mikä ilo. Jännittävää. Ei, mutta siis, tämä on ostokseni ja kiitos hänelle kaupoista. Tää oli semmonen, no näette kohta. Ostin tällaisen. Tää oli nyt ihan sattumaa, koska me myydään juttuja Vintedissä ja sit mä myös ostelen sieltä ja ainakin välillä. Mutta siihen Vintedin etusivulle oli tullut minulle tällainen. Tää on knits.fi eli Knits by Cindy Ekman. Sukkablokki koossa 39-42. Ja haluatko Aino heittää minulle minun villasukan? Ai. Yeah! Oh my! Siis mulla ei ole ennen ollut tällaisia sukkablokkeja, mutta kaikkea sitä niinku innostuu. Niin sit mä olin silleen, että tämähän on aivan loistava asia, että sitten mä voin esitellä tällä tavalla hienosti sitten kun teemme sukkia. Paitsi tää on aina vähän iso, mutta miltä hän näyttää? Oikein hieno. Yeah. Kiitos kaupoista. Olen iloinen. Mä en ole koskaan blogannut sukkia, mä oon vaan kastellut ne ja sitten antanut niinku uivua itsekseen. Mutta musta on hauska, musta on niin hienon näköistä, kun ihmiset näyttää silleen sukkablogeilla niitä silleen tällaiset. Ja silleen. Ja mä ehkä haluaisin myös semmoset Eldorianssin semmoset metalliset sukkablogit myös niinku toisiksi. Haluaisitko aina sukkablogit? En ole kaivannut. Etkö? En. En ole tullut kovin innostunut asiasta. Niin, mä oonkin nyt, koska tässä nyt valmistui. En oo varmaan yli vuoteen tehnyt sukkia valmiiksi saakka. Mm-hmm. Niin, yes. Olen iloinen. Ja oli kyllä hyvin pakattu, koska mä pelkäsin, että jos toi menee niinku runtsis hajalle. Me osallistuttiin Pirkko Perätalon, eli Silmukka ja Pisto YouTubessa, niin hänen arvontaansa. Ja kaikeksi yllätykseksi voitimme. Tässä vielä kävi sillai, että mä olin kattonut Pirkon videon silleen
yli puoleen väliin. Ja sitten hän oli silleen, että laittoi Instagramissa viestit, että katsotko video loppuun, että kannattaa katsoa. Ja sitten mä olin silleen, mitä? Sitten mä laitoin just, että joo, että mä katson videot tälleen, että mä saatan niinku katsoa jonkun osan. Ja sitten mä niinku oon silleen, että mitä kello on, pakko mennä nukkua. Ja sit saattaa jäädä vähän kesken. Niin sit siellä oli, että me olemme voittaneet tämän. Ja sit mä olin, että herra jestas, ihanaa. Hän on niin hieno. Kumpi meistä nyt saa tämän? No olisiko se sinun väriä? Täällä olisi tätä sinistä, mitä näkyy tuolla. Katarinan lankakorissa. Niin, tässä olisi sinistä, mistä mä oon vähän innostunut. Ja mä tykkään kyllä violetistakin. Ja mustasta. Ja mustasta. Olisiko se sulle ok, jos mä saisin tämän? Joo, se on ihan kyllä sinun värinen. Oi. Mä en osaa laittaa näitä tälleen hienosti vyhdille, mutta se oli hyvä, niin ne tuli meille ovelle, kun tämä oli tälleen litskattuna. Tää on Sulovuulin, muistaakseni sukkalankaa. Ja tosiaan tämä. Ja sitten, koska mä en osannut päättää, että minkä valitsemme, niin mä ajattelin, että kun mä ihastuin tähän tosi paljon, ja sitten mä olin silleen, minä haluan tämän. Ja sitten mä näin myös Pirkoin tekemissä projektibusseissa tällaisen, joka olisi niinku aidonsävyinen. Niin sit mä olin häneltä, että saanko ostaa jommankumman, että toinen voi olla arvontavoitto ja toinen voisi olla silleen, että mä voisin sitten ihan ostaa häneltä hänen tekemänsä. Ja niinpä minä sitten ostin. Siinä taisi käydä silleen, että tämän minä maksoin hänelle. Ja tämä on niin kuin Ainolle. Eikö se ole ihanan sävyinen? Ja sitten siinä on kukkia ja sitten siellä on tuolla myös tuollaista väriä. Niin, tämä on sinulle ja tämä on minulle. Eikö se aika hyvin meidän värit? Kiitos Pirkko. Joo, niin oli kyllä kiva tuo Vinted-löytö. Ja sitten myöskin, että oli ihana se arvontavoitto, joka me saatiin Pirkolta, niin oli tosi kiva. Että jotenkin on semmoista projektipussi-innostusta, että mä kävin tänään Kampin Tigerissa, siis silleen musta on välillä hauska käydä siellä sillai pyörimässä ja katsomassa vaan, mitä siellä on. Ja siis se niinku, se jotenkin, se tuo mulle semmoisen lapsuuden nostalgiaa semmoseen, tiedättekö te, kun lapsena sai vaikka, no mä muistan semmoisen, että mä sain mun mummilta 10 markkaa. Mä en muista, että oliko se nyt just 10 markkaa, siis silleen, että oliko se mun kaikki rahat, mutta mä sain jonkun, tiedättekö te, niinku kolikon, että tällä summalla ja sitten omilla rahoilla sitä, miten se nyt ikinä menikään, niin voit mennä tonne Tiimariin ja saat ostaa sille mitä haluat. Ja sitten mä muistan sen, että mä kiersin niitä pöytiä ja kattelin kaikki ihania semmosia keelikyniä ja vihkoja ja muistilappuja ja terottimia ja pyyhekumeja ja mitä kaikkea nyt olikaan. Muistavaa, että se oli niin jotenkin ihanaa. Ja sitten se oli myös samalla kamalaa, kun piti miettiä, että mihin mä haluan käyttää tän mun 10 markkaa, että mä voin sitten, että mikä on se kaikista ihanin juttu, mitä mä sitten haluan sieltä, että haluanko mä jonkun vihon vai jotain kyniä. Niin, muistan tällaisia, niin se jotenkin vetoaa muhun se, että mä menen sinne Tigeriin ja sitten siellä on niitä kaikkia tilpyhöörejä ja sitten se vaihtuu aina niinku yllättävän vähän pelottavankin nopeasti, että siellä tulee aina uutta tavaraa, mutta jotenkin se sitä mun semmoista, vaikka mä en ostaisi sieltä mitään. Mä ostin siis nyt tänään sieltä kyllä semmoisen uuden tarraharjan, koska tarvitsisin sitä kipeästi muun muassa juuri tähän paitaan, joka on imassut kaikkea tämmöistä varmaan toisista langoista tämmöistä putua. Niin tarraharjan tarvitsisin uuden, niin sen mä sit ostin sieltä eurolla.
Mutta musta oli jotenkin ihanaa silloin vaan kierrellä ja katsella kaikkea. Siellä oli siis kangaskasseja, semmosia keväisiä kasviteemaisia. Ja sit niistä tuli semmonen fiilis, että mä haluaisin tehdä niistä silleen projektibusseja, että mä vaan ompelisin siihen sit niinku vetoketjun. Ja sit mä jopa mietin semmoista niinku vaalean laventelista. Siinä oli jotain laventelisia kukkia tai semmoista tosi yksinkertaista niinku kukkamaista tai apilamaista kuosia ja vaalealla taustalla. Sitten mietin myös sitä, että jos mä olisin ostanut mulle ja Ainolle sellaiset, oli jotain 3,51 kangaskassi. Ja sitten mä olisin tehnyt siihen sillä, että olisiko mä sit niin kuin esimerkiksi jotenkin jollain niin tehnyt jostain kankaasta, ommellut siihen niin K ja A, niin kuin, että olisi sit aina erottanut, että kumpi on kumman, semmoisen niin ison kirjaimen siihen, vai olisiko mä painanut sen, tai olisiko mä kirjonut sen, mut sit mä olin, että okei, mä en nyt käytä 7 € kahteen kangaskassiin, se oli jotain kierrätysmateriaalia kyllä, että se oli ihan niinku kiva, niin en nyt käytä tällä erää, koska en tarvitse. Mut musta siinä on ollut kiva just, että on voinut laittaa kangaskasseihin vetoketjuun ja sit siitä saa niinku semmosen isomman projektipussin, jos löytyy joku kiva kangaskassi. Joo. Ja mä oon kyllä nyt tykännyt, että kun mä oon 2 mun kangaskassiin ommellut niin kun ihan semmosena niin kun ostoskassina, niin vetoketjut, niin sit se on ollut tosi jees. Että musta on jotenkin helpottavaa mun semmoset pienet jogurttipurkit ei niinku vahingossakaan sit missään pussissa lentele ympäriinsä, kun mä voin vetää sen vetoketjun kiinni. Ja sit mä ajattelin, että miksei oo niinku aikaisemmin hoksannut tätä, tai miksei oo nähnyt missään sillä lailla, että vois laittaa vetoketjun kangaskassiin, niin helpottaisi sitä kaiken, jos on jotain pientä sälää siellä, niin jotenkin mukavampaa matkustaa, kun ajattelee, että ne ei vahingossakaan sit putoa sieltä vyöryy jossain pussissa. Jotkut no just ne helposti rikki venyvät jogurttipurkit tai tämmöset, niin joo, kyllä vaan. Joo, ja mitäs muuta? Siis viime videolla mä laitoin noita klippejä, kun oltiin neulomishommissa. Nyt ollaan oltu vaan kotosalla, neulottu keskenämme. Ja Ainolla on viimeisiä kertoja sitä viittomakielen kurssia. Musta se on ollut tosi hauskaa, että hän on kertonut niitä. Okei, mä en osaa mitään niinku viittoa sen enempää muuta kuin nimeni. Ja kysyy, että mikä sun nimi on. Ja sit aina kertoo semmosia yksittäisiä viittomia, mikä on ollut tosi hauska kuulla. Niin, semmosia juttui ja niin kursseista. Niin mä ilmoittauduin kuulkaas Taitoliiton, että se oli niinku Taitolehdessä mainostettiin Anna Johannan neuleohjeiden, niin kuin paitaohjeiden sarjomista Excelissä, semmoiselle kurssille. Ja se oli ensimmäistä kertaa eilen, ja musta se oli tosi mielenkiintoista. Siis se oli tosi niinku kiinnostavaa, koska mä en oo koskaan kokenut olevani mikään kauhean Excel-mestari. Muistan, että mun veljet oli ihan silleen, että oho, kun mä kerroin, että mä menen häihin, siis sitäkin tulee kohta 3 vuotta, niin tein semmoisen Excelin, jossa oli kaikki meidän vieraat listattuna, ja sit siinä oli aina niinku, että onko vaikka erikoisruokavalio tai jotain muuta huomioitavaa, ja sitten oli silleen, että kuinka moni niin kun osallistuu, että jos on kutsuttu vaikka perhe, niin että osallistuuko 2 henkilöä, ja jos joku ei pääse, niin sit on 0. Ja sitten niinku se sarake silleen laskettiin yhteen, että silleen 52 on ilmoittanut osallistuvansa. Ja sitten siinä oli viereinen sarake, että kuinka moni jää yöksi, ja sitten ne kaikki sarakkeet oli sitten niinku laskettu yhteen. Niin tää oli niinku se mun
haastavin ja niin kuin isoin asia, mitä mä oon tehnyt Excelillä nyt niin kuin pitkään aikaan. Että mä en kauheasti muista sitä edes niin kuin yliopistoaikana käyttäneeni. Että en voi sanoa olevani mikään Excel-mestari, mutta se näyttää tosi niin kuin, siis vaikuttaa tosi hyvältä kurssilta. Että Anna-Johanna on kyllä tosi niin kuin, hyvä ja rauhallinen opettaja ja jotenkin selkeä. Että siinä tuli aika paljonkin uutta asiaa, vaikkapa miten lasketaan. Siinä tehtiin nyt niin kuin, ensin pohdittiin tämmöistä niin kuin lasketut tai niin kuin paidan mittoja, että paitaan niin kuin lasketut olkapäät ja sitten siinä on V-pääntiä. Niin, että mitenkäs sitä sit laskettais ja ei kyllä niinku siis no niin, mitähän se nyt sanois? Et tiesin, että neulle suunnitteluasioissa on iso työ, mutta jotenkin tossa, että pitää niin moni asia ottaa huomioon, että tulee niinku sopivan kokoinen, että miten lasketaan siitä mallitilkusta sitten ne silmukkamäärät ja senttimetrit ja kaikki sellaiset. Ja sitten oli vaan, että wow. Ja sitten oli hauska kuulla, kun Anna-Johanna kertoo, että hänellä on siis niin kuin tällä tavalla osaamista, että hän on ollut niin kuin tutkijana toiminut ja on just tehnyt kaikkia, toivottavasti mä nyt sanoa ihan väärin, mutta tilastoasioita, niin hänestä kyllä huokui, että hän osaa Exceliä käyttää ja osaa niin kuin, niitä laskea, että se niin kuin sujuu sellainen niin sukkelaan ja hyvin, että odotan mielenkiinnolla sitä seuraavaa. Viikon päästä on keskiviikkona on sen peruskurssin toka kerta ja sitten huhtikuussa on jatkokurssi. Ilmoittauduin molemmille, koska ajattelin, että kiinnostaa. Ja en mä tiedä tuleeks musta koskaan neulle suunnittelija, mutta musta jotenkin tosi siisti ajatus se, että oppis ymmärtää paremmin sitä, että miten saa tehtyä itselleen vaikkapa ihan vaan niin omaankin käyttöönsä, siis laskettua sitä omaa niin kuin, omia silmukoita ja omia mittoja, jotenkin ymmärtää sitä asiaa paremmin. Ja nyt jotenkin oivallasi kyllä tosi hyvin sen, että kuinka paljon matikkaa neulominen on. Että siistiä homma. Joo. Ja no sit tästä tämmöisellä aasinsillalla päästään siihen, että Aino on suunnitellut paskerin. Ja tää ei nyt ole mikään virallinen mainosvideo sille paskerille vielä, koska se ohje ei ole ihan vielä valmis, tai että siinä on nyt semmosia niin kuin, mä olen Ainon ensimmäinen testineuloja, ja mä oon sitä ohjetta kierrottanut Ainon kanssa, että Aino meillä on eri tavat lukea ohjeita. Että Aino tykkää silleen, että on kirjoitettu auki ohjeet silleen, että teen näin. Ja sitten taas mä tykkään katsoa niitä lyhenteitä, että neulo 2 oikein ja ylivetokavennus, tämän tyyppisiä juttuja. Mutta me olemme yhdistäneet voimamme siinä sitten, että mä oon jo 1 paskerin neulonut, mutta nyt mä teen toista. Voi vitsi, tää näyttää niin kivan väriseltä. Oi. Niin mä oon tosiaan 1 paskerin jo neulonut, siis ihan vaan sillä, että tehtiin niin kun, kirjoitin niin kun ensimmäisen version niistä niin kun lyhennyksistä ja niin kun luin tavallaan sitä Ainon ohjetta, että miten mä ymmärrän sen ja miten se menee. Ja siis Ainolla on ollut hurja paskeri-innostus ja se on tehnyt ihan älyttömän hienoja paskereita, että wow, vain. Niin tästä
minä nyt sitten kuvaan myös siihen ohjeeseen sellaisia vaihekuvia, että tein vielä tarkennuksia ohjeeseen ja meillä oli myös tälleen niin kuin epävirallisesti puhuttiin Siirin ja Annin kanssa tästä ohjeasiasta, kun aina tämän suunnitteli ja sitten aina miettii, että voisiko sitten tehdä ohjeen ja sitten mä olin sille, että ehdottomasti ja sitten Siiri sanoi, että hän haluaisi niin kuin testineuloa, jos kaipaamme testineulojaa ja sitten Siiri neuloi ja sitten puhuttiin just näistä niin kuin silmukkamerkeistä, että merkataanko niitä siihen ohjeeseen ja tämmöisiä juttuja, niin ajattelin vielä sitten neuloa ja tehdä tosiaan niitä ohjekuvia. Ja tästä tulee musta tosi hieno. Siis tää on niin älyttömän hienon värinen. Mä tajusin, että tää on... Tää tuli semmoinen oivallus, että kun mä oon silleen, että ai niin, että mulla on sitä DK-vahvusta merinosukkalankaa tuolla varastossani, niin vitsi kuin ihanaa, että tää on yksi mun lempivärejä tällainen. Joskus mulla oli vähän tämän väriset hiuksetkin ja sitten mä ajattelin, että mä en voi niinku, pukeutua tämän väriseen, kun on tämän väriset hiukset. Mutta nyt kun on näin tummat hiukset, niin tähän sopii hyvin. Mutta mä vähän toistan itteeni. Mutta tästä tulee tosi hieno paskeri. Ja tää lanka on Ulrike by Anki merkin käsinvärjättyä lankaa. Tämä oli sellainen, oikohan Gram DK Shock värissä Merlot. Ja tää on ihanaa väriä. Mä ostin tätä viime vuonna Neulefestareilta, niin nyt löytyi hänelle sopiva projekti. Mutta me ei ole tästä vielä puhuttu aikaisemmin, koska tää on nyt junannut tässä mun vaiheessa, että Aino on niinku, suunnitellut tämän asian ja sit mä oon tässä niinku tätä ohjetta hänen kanssaan veivannut ja sitten mä teen vielä tän ja sitten sit tarvii ottaa vielä näistä valmiista kuvat ja sitten taittaa se ohje, niin tällaisessa vaiheessa, mutta etsimme jossain kohtaa testineuloja. Ja mä en tästä vielä aikaisemmin puhunut, mutta nyt mä ajattelin, että mä voin puhua tästä ehkä. Aino on nukkumassa, niin hän ei kuule mitä puhun. Okei, kyllä Aino tietää, että minä varmaan tätä täällä esittelen. Mutta tän nimi on Pyörrepaskeri. Ja niin. On aika iloinen ja musta on jotenkin tosi ihanaa, että Aino vaan tekee ja sit Aino oli vaan silleen, että tästä voisi tehdä ohjeen, niin miksipä ei. Mut niin, tällaista myös tekeillä, että Instagramissa varmaan huudellaan, että jos on kiinnostusta testineuloa paskeri, niin tällaista juttua tulossa sitten jossain kohtaa, kun saadaan se ohje sillai taitettua, että se niin kuin näyttäisi järkevältä se ohje, että sen voisi laittaa jakoon sitten sillä tavalla. Ja ton neulesuunnitteluhomman lisäksi, ton kurssin lisäksi siis innostaa myös nyt tällä hetkellä kaikki semmoset tyyli- ja pukeutumisasiat. Mä en oo kauheasti kokenut, että mä olisin mitenkään erityisen muodikasta, ja mä en oo koskaan oikein ollut kiinnostunut mistään semmosesta niinku muotiasioista, mutta nyt jotenkin on tullut semmonen taas. Siis mun aina välillä iskee sellaisia, kun mä selaan jotain Pinterestia ja sit siellä on semmosia ihan supertyylikkäitä ihmisiä, okei, Instagramissa myös, niin niin sit tulee semmonen, että mäkin haluan kehittää mun omaa tyyliä, mäkin haluan miettiä sitä lisää. Ja sit mä mietin sitä, että onko tämä semmonen aihe, joka tavallaan on silleen, että kiinnostaisi muitakin, vaikka et jos jakaa Instagramissa tai vaikka puhuu täällä. Mut onhan jotenkin se, että tekee itse omat vaatteensa ja niinku se, että neuloo vaatteita ja asusteita, niin onhan siinä vahvasti läsnä myös sit se, että
että mikä on se oma tyyli ja millaisista jutuista tykkää, että millaisista vaatteista ja kenen suunnittelijan suunnittelemat niin kun neulomukset kolahtaa ja mitä sinne omaan vaatekaappiinsa haluaa. Ja mua ehdottomasti kiinnostaisi nähdä enemmän, että mitä ja miten ihmiset valitsee, mitä ne neuloo. Siis siltä varmaan tarkoitan, että kiinnostaa sitä, että mikä on se ajatusprosessi, että okei, mä tarvitsisin nyt luottoneulettakin. Ja mä haluaisin, että se olisi tämän värinen, jotta se sopisi mahdollisimman moniin mun eri vaatteisiin. Ja mun kiinnostaisi kuulla sellaista. Mutta toinen asia, mikä mua kiinnostaisi myös jopa ehkä enemmän, niin olisi nähdä, että miten ihmiset stylaa niiden itse tekemiään vaatteita. Ja ei nyt tarvi varsinaisesti niinku stylata, vaan silleen, että minkä kanssa pukee niitä. Niin se mua kyllä kiinnostaa. Tykkäisin nähdä enemmän. Ja sit mä oon miettinyt, että vitsi pitäisi kuvata enemmän itekin. Jotenkin. Mitä mieltä te ootte? Näettekö te tarpeeksi jotenkin sillain... Tai katteleeko te, tai jotenkin, että katteletteko te, että miltä vaikka joku vaate näyttää muiden päällä, että kannattaako tehdä, tai että mä monesti katon Ravelryn sieltä projekteista, että miltä joku neulomus näyttää muiden ihmisten päällä, ja tästä muuten tulee sitten niinku toinen aasinsilta, kunhan keritään Sanna puhuu ainakin tällä hetkellä uusimmalla videolla siitä, että olisi tosi hyvä, että ihmiset laittaisi Ravelryn kuvia, miltä se vaate näyttää heidän päällään. Että sit se antaisi niin kuin eri tavalla osviittaa siitä, että millainen se vaate on ja miltä se mahdollisesti näyttäisi oman itsensä päällä. Että jos ne mallikuvat, mikä on sitten sen suunnittelijan laittamat kuvat siihen, on sellaisia, että ne on vaikkapa kaikki ihan eri kokoisen ihmisen päällä kuin mitä itse on, niin sitten on vaikea ehkä hahmottaa sitä, että miltä se mahtaisi näyttää, että jos on vaikka leveämmät hartiat tai jos on vaikka rintavampi tai jos jotain, mitä ikinä nyt oiskaan, niin sellaisia juttuja, niin se myös mua kiinnostaa ja sitä mäkin haluaisin nähdä lisää, että ja sitten mä oon miettinyt, että nyt tän voisi niinku yhdistää tähän, että monta kärpästä yhdellä iskulla, että miltä vaatteet näyttää erikokoisten ihmisten päällä. Ja sitten se, että tulisi tottuneeksi siihen, että ottaisi itsestään kuvia, videoita. Että se on niin outoa, vaikka mäkin teen Aidonkaan videoita ja teen itseksenikin nyt tässä videota, niin on outoa nähdä itsensä kuvassa. On se outoa edelleen. Ja sitten ehkä kolmantena, nyt mä en muista missä järjestyksessä mä sanoin näitä, niin se tyyliasia. Että mua kiinnostaa tosi paljon se tyyli, että minkä kanssa mitäkin stylataan ja puetaan. Niin tällaisia juttuja olen pohdiskellut tässä viime aikoina. Niin ehkä voisin miettiä tätä lisääkin ja just jotenkin, että minkä kanssa mitäkin, niin sitä ehdottomasti lisää. Joo, musta tuntuu, että mä nyt niin lähdin ihan sivuraiteille ja ajatus jo niin menee missä menee. Mutta mä seuraan semmoista kuin Peep World-nimistä YouTubettajaa. Hän muistaakseni asuu Yhdysvalloissa ja hän tekee tämmöistä niin kuin tyylisisältöä tähän. Hän antaa tyylivinkkejä tai tämmösiä. Mä löysin hänen videonsa parin, kun hän oli tehnyt semmoisen videon, että miten näytät heti hetkessä tyylikkäältä. Ja musta se oli jotenkin, siinä oli tosi samoja asioita, mitä mäkin sanoisin, että esimerkiksi hatut ja vaikka aurinkolasit ja niinku, sellaisia juttuja, niin mä löysin hänen sen videon ja sitten mä aloin seuraa häntä, niin hän oli siis tehnyt sellaisen videon, missä hän stylasi jotakuta niin kuin hänen asiakastaan, että hän antoi niin kuin,
tavallaan tyylivinkkejä, mutta hän oli löytänyt sellaisen appin kuin vähän kuin Index, mutta se on niinku INDYX, jossa voi kuvata kaikki vaatekaappiinsa vaatteet ja sitten se appi automaattisesti poistaa sen taustan, eli syvää sen. Eli siis sit se kuva näyttää siltä, että jos mulla on henkarilla joku paita, niin sit se näyttää siltä, että siinä on vaan se henkari ja se paita, eikä sinne ole ollenkaan tapettia taustalla. Niin mä olin joskus miettinyt sitä, kun mä näin just Pinterestistä vaikkapa, että ihmiset tekee semmosia kuvia, missä on heidän, tai jotakin, en tiedä, osa on varmasti niinku tuotekuvia, mutta myös niinku heidän omista vaatteistaan ehkäpä sellaisia, että olisipa ihana nähdä niinku omista vaatteistaan tollasia. No, minäpä sitten olen tässä pari päivää nyt kuvaillut omia vaatteitani ja todennut, että kyllähän mulla vaatteita on enemmän kuin mitä olin ajatellut. Ja mä jotenkin innostuin siitä appista tosi paljon. Että mä tykästyin siihen ajatukseen, että mä näen ne mun vaatteet ja sit mä voin luoda niitä semmosia kuvia, mihin mä sit niinku raahaan. Tai siis ei siinä oikeastaan raahata, vaan siinä niinku valitaan, että siinä on niinku hirvittävä määrä niitä mun vaatteita, silleen paita, hame, kenkä. Niin sit mä oon silleen, että tuo paita ja tuo hame ja nuo kengät. Ja sit painan OK, niin sit se tuo ne kaikki siihen valkoiselle kuvalle tai taustalle silleen, että sit mä voin asetella sillä lailla, että tässä olisi nämä, että sit tulee semmonen kollaasi. Niin musta se on ollut ihan älyttömän inspiroivaa. Ja mua kiinnostaisi kuulla, että mikä teitä inspiroi tällä hetkellä. Ja että onko semmosia niinku, onko sellaisia, jotka olisi teidän niinku, onko oudosti sanoa, että tyyli-idoleita? Tai mitkä niinku inspiroi? Et tuleeko se siitä, että joku suunnittelija tekee aina niin hienoja malleja ja sitten olette silleen, että joo, tollasen mä haluan tehdä, tykkään tosi paljon, vai tuleeko sitten semmoisen niinku tarveneuleen kautta, että minä tarvitsen nyt vihreän neulettakin, että minä tarvitsisin sellaisen nyt, niin semmosesta, vai tuleeko sitten semmosesta, että seuraavaksi vaikka somessa, että jaa, nyt monilla on tällainen pieni Sofie-huivi, että voisin tehdä itsellenikin, koska se nyt on semmoinen asia, mikä näkyy olevan suosittua. Tuleeko sellaisia? Mä jaoin aika paljon Instagramin tonne storeihin kaikki semmosia tyylivideoita, kun ihmiset on kuvannut reelsejä ja muutamia myös kuvia. Että ihmiset, jotka on musta silleen, en välttämättä ehkä pukeutuisi täysin niin kuin he, mutta ehkä, että voisin niin kuin saada heiltä inspiraatiota, että on vaikka yhdistetty tosi niin kuin hauskasti värejä tai eri materiaaleja tai on vaan muuten jotenkin tyylikäs. Niin. Sitten mä tallensin nyt meidän tuonne Instagramin kohokohtiin ja jotenkin tämä asia nyt innostaa kovasti. Kovasti. Ja sitten tänään mä kävinkin mun kaverin kanssa kahvilla, semmosessa Lykke-nimisessä kahvilassa ja sit mä ajattelin, että no niin, tänään on mulla vapaa päivä ja mä voisin vaan laittaa vaan jotkut vaatteet, mut sit mä ajattelin, että mä pistän jonkun tosi kivat vaatteet, niin valitsin tän vähän aikaa sitten valmistuneen Nadine Hirschin Honey Sweater. Tässä on semmonen V-kuvio tässä kahdesti. Ja tämän, ja mä en blokannut tätä ollenkaan. Voitteko sitä kuvitella? Et mä vaan pistin sen päälleni. Uskomatonta. No, kyllä mä sen varmaan aion blokata vielä, mutta musta oli rohkea veto, että mä pistin tämän vaan päälle. Koska tajusin, että mä tarvitsisin mustan paidan, jota voisin käyttää just tälleen, että mulla on täällä kaulukset näkyy toisesta paidasta, mikä on tosi yleinen tyyliasia mulla, että usein nykyään pukeudun tälleen, että on joku paita ja sitten kaulukset näkyy tuolta alta.
Niin tällainen. Ja sitten tää paita. Tää on semmonen, että mä olin unohtanut tän olemassaolon. En muistanut, että edes omistan tätä paitaa. Mutta mä löysin tän mun siis kesäisten teepaitojen alta. Tää oli ihan rypyssä. Mä pesin tän, sit mä höyrytin tän semmoisella vaatehöyryttimellä. Ja tästä tuli aivan niin kuin loistavan hyvän näköinen, eikä se ollut enää semmonen myttykasa, ryppykasa. Niin se. Ja sit mulla on nyt hame, joka on semmonen vakoshamettihame. Ja sit mä luulin, että se ei enää mahdu mulle, että sitä mä en oo käyttänyt parin vuoteen. Mutta sit mä ajattelin, että no, nyt mä kokeilen sitä, että mä oon säästänyt sitä nää pari vuotta. Että mä oon ajatellut, että vitsi se on niin kiva hame, että mä en halua luopua siitä. Ja se mahtukin. Niin tämä oli ihan semmonen hauska yllätys. Että kerrankin näin päin. Niin nyt sitten nämä vaatteet ja oli jotenkin tosi kiva. Tuli tosi hyvä fiilis siitä, että voi pukeutua ja laittaa jotain niinku, haastaa itseään siinä, että miten sitä luovuutta voi käyttää niin kun tässäkin asiassa. Ja myös, että miten voi jotenkin kokeilla uusia juttuja ja löytää niistä sieltä omasta vaatekaapistaan. Että mäkin oon nyt selannut sitten ehkä tämmöisessä kevätinnostuksessa selannut siis jotain vaatekauppoja sivuja ja ollut silleen, että niin kuin jotakin kaipais. Mut itse asiassa tää, että mä oon tehnyt sitä mun omaa inventaarioa sinne mun omaan vaatekaappiin, niin on ollut inspiroivampaa kuin se, että jos mä ajattelin, että mä ostasin nyt jotain uutta. Okei, mä haaveilen jostain uudesta kesämekosta, se on niinku fakta, ja sellaisen oikeasti haluaisin, mutta muuten voisin inspiroitua omasta vaatekaapista. Ja musta on ollut ihana nähdä, kun ihmiset on tehnyt kaikkia tyylivideoita, tai siis semmosia asuvideoita, niin, kuvannut vaikka neuleita. No, tää on taas se sama, että mä halusin nähdä, että miten eri tavalla ihmiset käyttää niitä neuleita, mitä ne on tehnyt. Että just käytössä niitä asioita, mitä on vaikkapa esitellyt videoillaan tai muuten Instagramissa, niin miltä se näyttää päällä. Niin, superkiinnostavaa. Okei, mä oon paasannut tästä tosi paljon. Ja musta tuntuu, että mä oon puhunutkin nyt silleen kauhealla tykityksellä. Joo. Tuleeko teille semmonen kevätfiilis, että haluaisi tehdä jotain keväisiä tai jopa kesäisiä asioita? Mulla oli tänään onko tänään 6. marraskuuta? Niin, semmonen fiilis, semmonen keväinen, ei sentään kesäinen fiilis, mut keväinen fiilis jotenkin. Ja sit mulla on semmonen ajatus, että mitenköhän löytää motivaatiota noihin keskeneräisiin villavippeihin, että just esimerkiksi tää tietysti kiinnostaa tosi paljon, tää hellupaita, mutta tässä onkin tosiaan mulla nyt toi Merino puuvilla-yhdistelmä, niin joo. Mm-hmm. Ja ystäväni Annika on tehnyt tästä samasta langasta halausneulettakin. Ja sitten mä mietin, että pitäisikö itekin tehdä. Et monet tekin olette kehuneet sitä, niin voisiko se olla semmonen seuraava projekti? En mä tiedä. Ja me suunnitellaan Ainon kanssa viettämämme kesälomaa jo tässä niinku huhti-toukokuussa, koska mulla ei ole kesälomaa, niin mä ajateltiin, että me mennään Tarttoon huhti-toukokuussa. Katsotaan nyt, miten aikataulut menee, mutta ehkä jossain tässä ennen kesäkuuta. Ja mä oon kyllä tosi innoissani siitä. Jos on jotain vinkkejä Tallinnaan tai Tarttoon, lankakauppoihin tai käsityöasioihin, niin saa vinkata ehdottomasti. Tartto on nyt semmonen, me ei olla kumpikaan käyty siellä aikaisemmin, niin se tuntuu tosi kivalta tämmöiseltä uudelta paikalta, mihin mennä. Ja sitten kuitenkin pääsee tästä Helsingistä tosi kivasti niin kuin 2,5 tuntia laivalla Tallinnaan, niin tosi jees. Ja sitten siitä oliko 2,5 tuntia bussilla Tarttoon, niin siitä
sillais. Ja siellä ainoa kiinnostaa erityisesti se Viron kansallismuseo, kun häntä kiinnostaa se virolainen semmoinen käsityöperinteet ja kansallispuvut, niin siellä varmaan olisi jotain semmoista nähtävillä. Ja sitten mä löysin semmoisen Typa Center paikan, jossa on siis tämmöistä niinku kirjapaino ja grafiikkahommia. Musta olisi tosi hienoa päästä tekemään, tiettekö te semmosilla, miten sanomalehdet on ladottu ennen kuin on nykypäiväisiä painomenetelmiä, että yksittäinen kirjain on aina semmonen vähän kuin leimasin, ja sitten niitä ladotaan silleen, ja sitten painetaan semmoisella, en tiedä onko se prässi vai miksi sitä pitäisi sanoa, semmoisella painokoneella, niin mua kiinnostaisi tosi paljon nähdä semmosia vanhoja painokoneita, ja sitten ainoa kiinnostaa kirjansidonta, muakin vähän kyllä, mutta jotenkin semmoset mun varmaan pitäisi tietää miksi niitä sanotaan. Ei nyt leimasimia oo, mut semmoset, että ladotaan niitä kirjaimia, niin kiinnostaa. Niin kiinnostaa se paikka. Sitten mua kiinnostaa ylösalaisin oleva talo. Sekin on Tartossa. Ja siellä näyttäisi olevan 2 lankakauppaa. Niin mennään. Ja sitten mä haluaisin käydä Tallinnassa Wool and Woolenista. Ja sitten mua kiinnostais semmonen kuin jolleri, käsityö, jumper. Nyt muistankohan mä tän nyt ihan silleen, tiedättekö te niinku englantia ja suomea sekaisin. Käsityö, camper. Ja se on niinku jolleri handicraft jumper. Eli jolleri käsityö. Niin mä haluaisin mennä sinne. Jollerin käsityökammari. Siellä en ole koskaan aikaisemmin ollut. Ja sit siinä Viru-keskuksen vieressä on semmonen pieni kauppakeskus, missä on semmonen aika basic lankakauppa, missä me ei käyty viime vuonna. Ja siitä ei nyt ollutkaan myöskään siinä meidän Tallinna-videolla, mutta se on ehkä semmonen, että mun ei välttämättä tarvitse siellä käydä, mutta ehkä se Domus Linum, sanonkohan mä senkään oikein, niin se toisaalta kiinnostaisi. Mä luulen, että siellä kyllä ehkä varmaan on aika samat langat, mitä niin kuin viime vuonnakin. Et tuntuu, että kun siellä ollaan käytiin Tallinnassa viime vuonna ja sitä edellisvuonna, niin silloin oli aika samat. Mutta vähän siinä olla tullut jotain uutta. Mutta se kiinnostaisi. Ja muistaakseni oli vielä yksi joku semmonen vähän syrjäisemmässä oleva, niin kuin toi jollerikin, niin lankakauppa, mihin haluaisin, mutta en nyt muista yhtään, että mikä sen paikan nimi mahtaisi olla ja missä se edes olisi tai mitään. Mutta tällaisia suunnitelmia tälleen tulevaan, niin se innostaa mua tosi kovasti, että pääsee vähän reissuun. Kyllä. Et jos on niin kun suosituksia sieltä, niin saa laittaa mieluusti. Ja kertokaa ihmeessä, jos kiinnostaa video sieltä Tarton reissulta. Musta olisi tosi kiva kuvata. Ehkä mä kuvaan, vaikka te kaikki sanoisitte, että älä. Niin ehkä mä kuvaan silti, koska musta olisi tosi kiva kuvata. Mä tykkään tosi paljon kuvaamisesta, että se on jotenkin musta on jotenkin hauskaa. Ja musta siinä on jotenkin tosi ihanaa, kun saa kaikkia muistoja talletettua. Niin se tuntuu tosi kivalta. Voi palata näihin kaikkiin reissuihin ja höpötyksiin myöhemminkin. Kyllä vaan. Mä ehkä haluaisin tehdä tämmösen istutaan ja neulotaan ja jutellaan videon Ainon kanssa, jolloin me voitais keskustella esimerkiksi siitä, että miten me ollaan alettu neuloa ja sit siinä olisi semmonen niinku, syvällisempi ja en tiedä, rauhallisempi meno, kun olisi semmoista keskustelevaa eikä vaan mun yksin monologia pelkästään, kun mä oon pavattanut menemään kauheat kyytiin. Niin kertokaa, että mitä mieltä ootte, että kannattaako tehdä.
Mä en oikein tiedä, että oliks tässä mitään järkeä. Että mä tälleen vaan niin kun, ilman, että mulla on mitään muuta esiteltävää kuin nämä pari asiaa tässä, niin höpöttelen menemään. Mutta tällaisia kuulumisia kuulkaas. Ei mulla oikein mitään muuta tässä ole mielessä, mutta tämmöisiä juttuja. Mä odotan, että mä saisin jonkun vaatteen valmiiksi, niin olisi jotenkin tosi ihanaa, että saisi tämmöisen ison projektin pois alta. Ja sitten mä mietin myös sitä, että pitäisikö mun tehdä tästä hellupaidasta pitkähihainen vai lyhythihainen. Se on kuulkaas kans yksi. Mahtaisikohan tästä näkyä? Kun tää on nyt niin kun kääntyy silleen nurin päin. Niin minusta tästä tulee tosi kiva. Tykkään kovasti. Voi, kun tää on nyt vähän tämmönen. Pitäis tuolta harraharilla vedellä. Niin pitäisikö tehdä täydet hihat vai lyhyet hihat? Kun sit olisi vähän semmonen tunne, että pitäisikö tehdä sit toinen, jos olisi pitkät hihat. Ja tää voisi olla semmonen kesäversio. Olisi aika kiva, jos olisi kesäversio. Joo. Mut tämmösiä projekteja. Ja me kuulkaas kuvataan joko seuraavaksi kerraksi tai sitä seuraavaksi kerraksi valmistuneiden ja ehkä keskeneräisten jakso. Ja Ainolla on paljon valmistuneita. Ainolla on paljon valmistuneita. Mulla on noi sukat. Ja ehkä mulla voisi ollakin jotain muutakin. Jos äkkiä tästä neuloo tämmösen lyhythihaisen version tästä. No ei. Katsotaan. Mut jättäkäähän taas kommenttia, niin on aina ihan suuri ilo lukea niitä. Jes. Nähdään ensi jaksossa. Moikka!